Tällä hetkellä burskaustuotanto vuodessa on suurin piirtein ollut semmoista 700 000 tonnia. Nyt huomattiin tuo toinen yksikkö, niin siinä nyt varmaan pitäisi nyt sinne miljoonaa varmaan lähelle päästä. Tämä on Oksala kallioalue Jyväskylän Palokassa. Tässä tuotetaan ihan laidasta laitaa, että tällä hetkellä tehdään noita hiekotussepeliä ja kapilaarikatkosepeliä. Mutta sitten tässä tehdään noita murskeita 0-16-0-90 asti. No tässä otetaan leukana tuo Metso LT-130E. Se on nyt ollut meillä se kohta puolisen vuotta. Sitten tuossa on jälkimurskana tuo, se on semmoinen omarakenteinen. Alun perin ollut ihan 300 välimurskain tuo ja sitten vaihdettiin siihen se MX-kartio siihen tilalle. Ja sitten tosiaan tässä nyt on tämä uusi Metson 2.11 seula. Yritettiin hakea semmoista seulaa, jossa se riittäisi se kapasiteetti sille, ettei tarvitse tuota murskauskapasiteettia hidastaa sen takia, että se ei kerkeä seulomaan. Sillä me haettiin tämmöistä isompaa seulaa. Ja hyvin se on tuntunut toimivaa, että on se tosiaan pysynyt perässä, mitä se edellinen meidän seula ei tehnyt, niin on pysynyt tässä yksikön perässä se tuotantokapasiteetilta. No ennen se oli se 200 tonnia tunnissa, oli aika lailla se maksimi. Tämä noita niin kuin hiekotussapeliä tehdessä, että se tuli vielä puhtaana sieltä. Me ollaan käytetty noita 3 ja 2,5 mm verkkoja siinä alatasolla. Nyt ollaan, kun tuntuu olevan kuivalla tavaralla, niin vaikka se 250 tonniakin tulee, niin kyllä se tulee vielä puhtaana siinä, että samalla verkotuksella. Tuotantokapasiteetti on pystynyt kasvattamaan sen myötä ihan merkittävästikin. Että.